tässä vieressäni aivan valloittava ja upea, mielenkiintoinen ihminen. Suvi Tulihan tekstistä jo sain aika tämmösen päättäväisen nuoren naisen ja jämäkän oloisen tytön kuvan. Ja se osoittautui ihan oikeaksi mielikuvaksi. Kerro ihmisille sun ensirakkaudesta, siitä mikä nyt tarina päätyi tähän meidän musiikkivideolle. Kerro se tarina. Joo, eli se oli ensirakkaus täällä samassa lukiossa, missä me nyttenkin ollaan. Se oli hienoa niin pitkään kuin sitä kesti. Oliko se, tiesitkö sä heti, kun sä tapasit sen ihmisen? Ei, se oli silleen, että me oltiin kyllä niinku, hän on siis, on edelleen vuotta vanhempi. Ja peruskoulussa oltiin, tai yläasteella oltiin samassa koulussa. Ja vasta sitten viime vuonna sitten lukion kakkosella minä olin ja hän oli lukion kolmosella. Niin silloin sitten se lopussa. Lempileima. Mikä teitä yhdistää? No, ehkä niinku ulkopuolisen silmin katsottuna me oltiin tosi erilaisia. Että se oli tosi pitkä ja vankakunnan pätkä ja silleen, että mutta meillä oli tosi hyviä keskusteluja. Ja se oli niinku niin ihanaa, kun oli jokin kanssa pystyi keskustelemaan kunnolla ja se toinen tajus. Miltä susta tuntui se, kun sä sanoit siinä, että sä olit ekan kerran niin kuin oikeasti sen rakkauden vallassa. Selitä mulle. Mulla on vähän aikaa, kun mä oon ollut ensin rakastunut. Ja mä muistan, totta kai kaikki muistaa, kuinka hienoa se on. Mitä se niin kuin sai susta aikaiseksi? Se tunne? No, se on sitä, kun aamulla herää ja ajattelee ensin ja illalla, kun menee nukkumaan, niin ajattelee viimeksi. Kaikki vaan tuntuu, että kaikki menee hyvin. Mä odotan vielä, että kyllä tästä selviää ja kaikista muistakin asioista selviää. Kyllä. Ja sä edustat sellaista toivoa ja sellaista jotenkin ihanaa puhtautta ja semmoista. Se on taas muistuttanut mua, että rakkautta pitää vaalia. Sähän sanoit, että sä piirtelit niitä sen eron jälkeen, niitä sinisiä sydämiä jalkaa. Se niin kuin mäkin olen piirrellyt kaiken maailman paikkoihin näitä sinisiä sydämiä, niin näköjään meitä yhdistää myös sekin, että mulla on aika tämmösiä itkupiä. Mä kadun mitään. Niin. Mä en kadu yhtään mitään, mitä siinä viime syksynä ja viime talvena oli, niin mä kadun. Se oli vaan niin pieni. Ja siitä on jäänyt upea muisto sulle. Mä voin tämmösenä vanhana hahkana sulle kertoa. Tuut kantaa sitä aina mukana. Suvi Tulihan, sä oot mieletön ihminen ja sä oot aiheuttanut mulle suuria tunteita ja kylmiä väreitä tänään. Mä kiitän sua tosi paljon siitä ja mä toivotan sulle upeeta elämää ja menestystä. Susta kuullaan vielä, se on ihan varma. Sä oot upea ihminen. Kiitos.